Tässä niinku lauantai aamu ja me ollaan nyt lähdet koko perhe tonne Vantaalle päin. Mulla on sovittu tossa pari asiakastapaamista. Eli yhden auton me luovutan ja sitten yhtä autoa asiakas tulee koeajamaan ja katsomaan, olisiko se sopiva peli. Moi Benkku. Moi. Siinä on toinen kakara messissä ja vaimo on kans messissä. Joo, eli Nissan Skyline 250 GT lähti tuosta matkaa, eli luovutin sen, oli aikaisemmin viikko sitten tehty kaupat siitä, ja sitten yksi manuaali 350 GTS kyllä lähti kans sitten asiakkaalle matkaa, ja mä oon omat hommat nyt hoitanut, Jesse painaa tuossa vielä loppupäivän, ja me lähdetään nyt jatkaa sitä matkaa. Joo, päivä vierähtikin tossa aika äkkiä ja skidit tossa nyt aika lailla meni nukkumaan ja mä päätin, että mä lähden ajelemaan. Oli vähän puhetta JDM Uusimaan porukan kanssa, että jotkut pääsis niinku ajelemaan, niin käydään katsoa, että minkälainen porukka saadaan kasaan ja mitä kaikkea tossa illan aikana olisi sitten tiedossa. Mä käyn eka täällä Mäntsälässä tankkaamassa ja sen jälkeen mä tähtään tonne Vantaalle Petikkoon. Mä käyn työpaikalla pesee auton. Tää on aika likainen, tää on varmaan toista viikkoa pesemättä. Niin mä käyn eka pesemässä ja sit käydään katsoa, että minkälainen meininki on. Ulkona hullun lämmin ja sitten tässä kun auto pesee, niin tulee tuo kosteus ja hullu soija tulee siitä. Mutta nyt tässä auto pestyy ja lähdetään suuntaamaan kohta tonne Vantaalle päin ja meillä on yksi paikka siellä. Mä en tiedä, kuinka moni vielä tulee paikan päälle, mutta mennään sinne ja katsotaan, ketä kaikkea sieltä tulee ja minkälaista kalustoa siellä on esillä. Taas mukava ajella, kun on puhas auto. Joo, eli nyt ollaan täällä Vantaalla DHL-parkkipaikalla. Täällä katsotaan, minkälaista kalustoa. Siinä on Alphardi, neloskoppasta Supraa, kaksatku Crownia. Sitten meillä tässä Aristoa. 182 Crowni. Sitten Turbovitsi. Siinä taas Aristoa. Vähän on hämärää täällä, mutta toivottavasti saa jotain selkoa. Ja siinä tommonen Tomssi-Aristo. Satkukoppasta Chaseria löytyy ja sitten 246 Kaldinaa. Ihan mukava porukka oltiin saatu pienellä varoitusajalla tähän kasaan. Tässä vähän parempi valaistus. Joo, lähdetään tässä nyt letkassa ajamaan tonne Vuosaaren ABClle päin. Otetaan sieltä jotain syötävää juotavaa, ketkä haluu ottaa ja mennään sitten sinne viereiselle kentälle katsomaan, onko siellä mitään meininkiä. Käytiin hakee vähän evästä ja nyt tultiin tänne kentälle. Benkku. One by one, mikä toi tuuninki on? Se on alustavalot. Joo, paljon maksaa?
ei tarvii asennella mitään, eikä maksanut edes mitään. Sain tuolta hassuja tai ilmiten, kun ostin Mad Rockia. Okei, okei. Mad Rockia ostit. Joo. Mitä muuta sun autoa laitettu? No siinä on tommoset Cooperlightin vanteet. Joo, paljon maksaa? 400. 400, joo. On lippaa. Vaan tuuma. Ja vanteet. Huone tuuman lippa. On. Noori. Lippa on tosiaan, joo. Neljä. Joo, 4 tuumaa. Joo. Voitte heittää kommenttia, jos olette eri mieltä. Mitä muuta tähän autoon on laitettu? BC Racing PR alustasarja. Joo, paljon maksaa? Tonni. Joo, tonni. Tonni, joo. Mitä muuta? Siellä on tommonen Hasbulla roikkumassa, laitan sen. Tommonen, joo. Paljon maksaa? Se oli about 5 euroa. 5 euroa, 5 euroa. Onko jotain muuta vielä, mitä on jäänyt mainitsematta? Tää on tommonen ruma ämyri. Siellä tommonen oikee kunnon subbari. Joo. Paljon maksaa? Mon tuuma. Se oli ilmanen. Toi näyttää 15 tuumaa se on. 15 tuumainen, joo. Ilmanen. Joo. Kyllä kyllä. Mitä muuta? No. Oliko siinä kaikki? On siellä kans tämmönen vahvistin, mutta... Tää on tyhjä laatikko. Okei, paljon maksaa? 760. Wow, wow, 760. Joo, mikä sun auto kokonaishinta on? Lasketaan koko velka mukaan vai? Mikä tää auto arvo? No, varmaan semmonen 11-12 tonnia. Joo, 12 tonnia. Kiitos, kiitos. Ei mitään. Kiitos haastattelua. Meillä on tässä tämmönen punainen Aristo ja tässä meillä tää omistaja. Mikä nimi? Mikko, aito Gona. Joo. Kerro meille one by one, mitä kaikkea tähän autoon on laitettu ja paljon maksaa. Aloitetaan täältä etupäästä. Aloitetaan tästä etupäästä. Tossa on one off puskuri. Joo. Käsin tehty, aitoa japanilaista laatua. Todella upea kokonaisuus. TTE, konepelti, tunnistaa logosta. Siinä on hieno logo. Joo. Aito. Sitten on hiilikuitu konepelti maalattu. Upealla punaisella värillä, uskomattoman hieno. Tuommoinen väriteemana toimii syysauringonlasku. Aivan järisyttävän upea. Joo. Kaikki haluaa tässä vaiheessa tietää paljon, että nämä keulaosat maksoi. Keulaosat maksoi semmoisen... Ei voi tietää. En mä laske. Niin, se tuli auton mukana. Sinne tuli auton mukana. Sitten sulla on täällä tämmöiset lippavanteet. Lippavanteet. Joo. Nää on mallia. Ei voi tietää mikä. Ei voi tietää. Oli allakuosti, mut vaihto on menossa. Joo. Mikä hinta niillä on? Näillä. Tässä kunnossa näillä niin suunnilleen 600 varmaan. 600 euroa. Joo. Mitä muuta sulla tähän autoon laitettu? Eipä tossa oikeestaan ole isompi HKS-väliäähy. Sit siellä on Defin noi multigate-systeemit. Saadaan lisämittaria. Joo, ja sulla näyttö, se näyttö siellä erikseen. Näyttö joo. Erikseen, mistä näkee kaiken näköistä. Joo. Auton dataa. Ja se tota noin, niin sit on Toyota Sealin pehmolelu laitettu. Joo. Se oli tota noin, varastomiehen saldo. Mä tunnen Toyota Sealin. Joo. Niin saatiin diili siitä kohilleen. Sitten on rukousnauha, pitää olla. Sitä aina rukoilee ajaessaan hirmu kovaa tällä, että kukaan ei tiedä siitä. En aja itse kovaa. Joo. Ja tota noin, niin sit tähän on laitettu putkisto. Pitää hirveet meteliä. Eipä tähän oikein hyvin maltillisesti. Kaikki oli aika lailla siinä, kun mä tän ostin. Joo. Tällaisenään. Kaikki haluaa tietää, mä oletan, että moni katsoja haluaa tietää, paljon sulla potkuu tossa. Kumivissiin palaa. Tarvittaessa. Joo. Var
varmaan semmonen 300 vähän päälle. Joo, kyllä kyllä. Ja mikä se auto arvo tällä hetkellä tommosenaan? Tämmösenään varmaan 20 ja 25 tuhannen euron välillä. 20-25 tonne. Ei mitään hei, kiitoksia sulle. Joo, oltiin tosiaan tuossa Vuokissa jonkun aikaa, mentiin sitten siitä vielä Rusalle ja oltiin hetki siellä ja sitten lähdin tosiaan kotiin, koska haluan kanssa nukkua vähän aikaa. Aamulla kun skidit herää, niin niiden aikataulun mukaan myös me herätään. Mutta ei tuossa oikeastaan muuta nyt nukkumaan. Tosiaan ensi kuussa 10. päivä lauantaina on tuolla Vantaan sirkuitilla Wheelspeeders Closing Time -tapahtuma ja alkaa kello 1 ja on ilta 6 asti auki. Ja siitä eteenpäin on sitten cruisingin ajoa. Ja mä oon siellä edustamassa omaa kanavaa omassa teltassa. Tervetuloa sitten paikan päälle juttelemaan, vaihtelee kuulumisia, katsomaan autoa. Ainakin Chaser on tulossa sinne paikan päälle. Ja siellä tosiaan mukana. Viime kerralla kun tää tapahtuma oli siinä se pari kuukautta sitten, niin oli kyllä kova meno. Mä tykkäsin tosi paljon ja nyt tulee kans tosi paljon aktiviteettia ja kaikkea muutakin siinä ohella, niin kannattaa tulla. Ottakaa ihmeessä Wheelspeedersin somet haltuun, Facebooki, Instagrami, sieltä saatte paljon tietoa. Siellä on arvontaa sun muutakin tässä meneillään sitten suht päivittäin. Käykää katsomassa ja tervetuloa sitten paikan päälle. Previksestä on nyt seuraavassa GTI-lehdessä sitten juttua, niin käykää ihmeessä ostamassa omaa ja lukaskaa pieni tarina tosta läpi. Tosta tosiaan tehtiin hiljattain juttuja, käytiin kuvailemassa ja nyt tosiaan seuraavassa lehdessä olisi juttu siitä. Tulee nyt 30.8. vissiin ulos. Sieltä löytyy sitten tästä autosta koostetta. Ei siinä oikeastaan muuta. Mä kiitän, että katsoit videon ja laita kommenttia, jos jää jotain mielen päällä. Toivottavasti tykkäsit videosta, heitä ihmeessä peukkuu kans ja kanavan tilaaminen ei olisi pahitteeksi. Me nähdään viikon päästä lauantaina taas todennäköisesti, niin se on tältä erää sitten morjassa.